Tässä on mun serkku ja asiakkaani Timo Kaukonen. Ja mä haluaisin kysyä, että mitä sä nykypäivänä teet työksesi? Mä rupesin yrittäjäksi tossa puoli vuotta sitten ja mä kävin sellaisen koulun, että musta tuli saunaterapeutti. Nyt mä pääsin tekemään sitä, mitä mä oon niinku halunnut jo tehdä pitkän aikaa, mutta siihen ei vaan ennen ollut niinku työkaluja, mutta nyt on. Mitä se saunaterapeutti tarkoittaa? Mitä siihen kaikkeen kuuluu sun toimenkuvaan? Se on aika laidasta laitaa, että siinä tehdään kaiken näköisiä, mikä vaan on lähellä saunaakin oleminen riittää. Et ne suurin osa hoidoista tapahtuu silleen, että asiakas kyllä käy saunassa, mutta se itse hoito tehdään siinä pesuhuoneen puolella. Eli mitä sä tarkoitat sillä hoidolla? No niitä on niin kaikkia kuppausta, turvehauteita, kaikennäköisiä erilaisia hauteita. Sitten teemasaunoja, erilaisilla hoitavilla aineilla. Niitä yhdistellään saunomiseen. Mitä tämä kuppaus, miten se vaikuttaa asiakkaan, tai yleensä niin jos mä tulisin kuppaukseen, niin mitä sillä haetaan? No sitä mä oon vaan venähnyt, että milloin sä tulet siihen kuppaukseen. Siitä saa kaikista parhaimman hyödyn, kun sinne tulee sellainen ihminen, kenellä on oikeasti jotain vaivoja. Et kuppaus ei ole mikään hemmotteluhoito. Se tekee itsekin. Kävin aikoinaan kerran vuodessa kupattavana. Mulla ei kyllä ollut mitään oireita, minkä takia mä menin kuppaukseen. Mutta kyllä se teki silleenkin hyvää. Mutta ihmiset, ketkä tulee, niin kenellä on lihaskipuja, korkeata verenpainetta, migreeniä, astmaa, kaikkea tämmöistä. Niin se vaan auttaa. Mä oon kuullut kanssa, että moni asiakas käy kanssa kupattavana ja nyt mä oon etsinytkin uutta kupparia, kun Lahdessa tuntuu, että semmosia ei täällä nyt tällä hetkellä ole, mutta hyvä näin, että nyt ainakin löytyy. Se meinaa olla vähän häviävä. Entäs sitten toi turvehoito, kun sä mainitsit siitä, niin miten se vaikuttaa elimistöön? Onko se aineenvaihduntaa vai nesteiden poistoa? Just kumpaakin ja sitten iholle aivan jumalattoman hyvä. Kostuttaako se ihoa? Kostuttaa ja se on yksi turvehoitokin jo, niin iho on ihan erilainen. Okay. Se on, ja sitten kun se hoitaa kumminkin sisäisestikin, että kun siitä turpeesta lähtee ne hoitavat aineet niin ihon läpi ja työntää sitä saisseja pihalle sitten vastapainona. No mä ajattelen tietenkin kiinalaisen lääketieteen asiantuntijana kanssa, että jos ajatellaan, että ihoukosta aukeaa, niin silloinhan sinne pääsee suoraan verenkiertoon vaikka mitä. Eli tavallaan justiin näitä hyviä aineita. On. Varmasti oikein hyvä. Entäs sitten kun mä kuulin, että sä teet myös suklaahoitoja? No joo, ne on ollut vähän pienessä mittakaavassa. Oikeastaan kun nyt tää on niin aluillaan tää mun juttu, että sieltä, niin kuin mä sanoin, niin siinä on kaiken näköisiä niitä hoitoja, mutta niitä on niin paljon sellaisia sitten hemmotteluhoitoja, että niihin mä en ole vielä. Niin. Ja mitä sitten taas naispuoliset saunaterapeutit tykkää enemmän tehdä. Et monella on just se, että ne ei edes ala kuppaamaan. Että ne keskittyy niihin hemmotteluun. Huna ja suklaa, punaviini, kaikkea tämmöisiä hoitoja. Joo. Mä en ole niihin vielä oikein No mä luulen, että sä ehkä voisit olla tyypinäkin enemmän semmonen turve ja kuppaus ja semmosia vähän, ei ehkä semmoista suklaata. Mä en tiedä sitten itse, jos mä ajattelen suklaahoitoa, että ensimmäisestä tulee mieleen, että syödäänkö se suklaa sitten pois vai mikä se on. Se on joo, mutta kyllä mä niitäkin rupeen tekemään. No mut pikkuhiljaa. Niin, nimenomaan. Aloitetaan jostain. Mitä muuta sä haluaisit mainita, kun sä oot siellä sä oot perustanut myös ravintolaa Seinässä? No mä oon mukana siinä Seinässä, joo, kyllä. Joo. Ja sekin liittyy siihen, kun siellä on iso sauna. Siellä on sitten se mun oma hoitosauna siinä saunan sisulla, niin sinne mahtuu turvesaunaa maks 8 henkeä kerran. Mä en sen isompia ryhmiä pysty kerralla siinä ottaa, mutta sitten mä pystyn seipään saunassa saunottamaan isojakin ryhmiä, että sinne menee yli 20 kerran lauteille. Ja mä sielläkin järjestän kaiken näköistä, mitä vaan asiakkaat haluaa. Okei. No entäs sitten jos mennään näistä sun työ- ja toimenkuvista siihen, että kun sä oot käynyt mulla asiakkaana vuonna Nakki ja Muusi, milloin viimeksi, onko vuosi 2? Vuoden verran. Et tietenkin aina kun tarvis on, niin ilman muuta saat tulla hoitoon. Mutta miten sä nykypäivän voit sen suhteen terveydellisesti? Mulla on nyt viimeiset 2 vuotta mennyt tosi hyvin. Aiko sä lopetit mulla hoitoon? Tai
nyt sä piikittelit oikeisiin paikkoihin. Niin, ei enää tarvitse. rampata enää. No, kiinalaisissa lääketieteessä hoidetaankin just näin, että asiakkaan ei enää tarvitsisi tulla, eli hoidetaan sitä terveyttä. Ja se olisi ehkä parantunut vielä nopeamminkin, jos olisi mennyt jakeluun näissä ruokavaliojutut. No, Niistähän tuli lipsuttua kyllä, ja se neulottaminenkin sulla, niin ei se aina mennyt sinne minne piti, kun ei mennyt läpi. Niin, ettei saatu niinku ihon läpi niin, jo aluksi, että kyllä se sinne piti mennä mikä halus, mutta iho ei ole perin siinä vaiheessa. Peltiä se iho, niin joo. Kyllä se vaan niin nyt on pehmonen. On, ja sitten se varsinkin ne aukileet pitäisi olla kiinni ja ne. Niin joo. Mä mietin sitä justi sitä aukile-hommaakin justi, että eikö siinä ollut silleen, että oli noin kuukausi, että kun siihen olisi tehty se ihon siirto, siihen sui reikään siellä. Sitä mä en muista paljon, siinä oli aikaa jäljellä, mutta siinä meni vaan noin, mulle sanottiin kesällä, että tehdään vielä se yksi ihonsiirreleikkaus. Joo. Ja sehän meni silleen, että mulla sattuu olemaan sulle aika, muutenkin jo. Joo. Ihan vaan piikitykseen muuten. Niin. Ja sit sä sanoit, että niin, kokeillaan sitä ja lähdetään ruokavalioon ja näin. Saatana nyt usko kerran, mitä mä sanoin. Ja laitoit ne ruokavaliot ja aika hyvin sä noudatit. No joo, kyllä. Väkisin vähän niinku. Niin. No siinä se oli, kun mä en halunnut sit ihonsiirreleikkausta. Kun niitä tehtiin silloin se 4 jo aikana ja sit kun on sellainen sakkilauta jo muutenkin, niin ei vaan halunnut enempää ruutuja. Ja eikö se lääkäri sanonut näin, että jos siihen laitetaan se ihonsiirto, niin se voi aueta taas jostain kohtaa, kun se oli niin rustottunut. Se on jostain otettu ja laitettu ja miten ne sitten paranee, mutta sitten mä 3 päivän välein kävin sulla tulineulaa vähän ottamassa. Ja akupunktio ja ruokavaliota nimenomaan. No mites toi hirssipuuro nykypäivänä on kuvioissa? Mä muistan silloin aluksi, että sä puhuit, että 3 kuukautta meni, kun sä sanoit mulle, että tällaisen lauseen, että mä ekana mietin, että sanoinko mä tätä sulle, mutta kai mä voin tämän sanoa, että mä alan jopa tykkää siitä. Tykkääkö sä vielä? Siis me syö koko lössi. Koko kohdasta. Aika hienoa, että on saanut. Et se meni alkuusi, mä en muista, oliko se nyt 3 kuukautta vai kauan siinä nyt meni ennen kuin se sit sai tehtyä sellaista soosia, että se rupesi putoamaan. Mutta nykyään sit tulee, meillä vetää kaikki, mutta kaikki vähän erilaisella kinsselillä. Niin, joo. Mitä laittaa jokainenkin sekaan. Ja nyt just tämän viikon tiistaina tultiin 1,5 viikon reissu pohjoisesta, niin siellä kun ei syöty hirssiä. Saatana, että maitto keskiviikkoaamun kuule hirssi. Niin, mutta eikö siitä huomaa eron, että niin, se on ihan hienoa, että koska no tietysti kaikki muutkin sanoo aina, että tuntuu, että on kepeämpi olla ja on ehkä kaivannutkin sitä. Se on ihan sama itse, kun lähtee johonkin reissuun, niin tuntuu, että menee vähän tukkoon ja kaikki ei ole ihan niin kuin ok kehossa. Mutta sitten kun tuun takaisin, niin mä syön jopa 3 kertaa päivässä, että saa nopeasti sen tilan hyväksi. No mulla se riittää se kertapäivä. Mä en sen aamulla. Mutta sä oot sanonut, että se riittää. Joo, yksi kertoo ihan hyvä. Mitä sä syöt ennen näitä, mitä oppeja sä oot nyt saanut? Niin, tai mitä sä nyt syöt niin pääsääntöisesti, jos sä söisit kiinalaisen ravinto-opin mukaan, niin muistatko sä niitä asioita, mitä ollaan käyty läpi? Suunnilleen. Kyllä, mä niitä ja mulla on katsottu ne tulostetut laput siellä kotona seinällä, missä sä oot laittanut ne pikkuissa. Lämpimät kasvikset ja kanat, kalat, munat, hirssit, riisit, näkkileivät, leivät, hedelmät, marjat. Joo. Entäs sitten, miten sä ennen söit poikkeavasti tästä? Pippailin spudarilla mut lihaa tosi paljon ja pastaa. Entäs maitoa? Kyllä mä pastaa syön vieläkin jonkun verran, mutta enemmän mä oon sit riisiä, kun ennen se oli, et ei riisiä oikeastaan yhtään ja sitä makaronia, niin nykyään enemmän kyllä riisiä, mutta kyllä mä pastaakin pikkasen vetelen nykyään. Ja niin mitä kysytkään? Entäs maitoa? Joiko sä ennen maitoa? Nykyään enää kahvin seassa. Joo. Ihan älyttömän hyvä. Eikä se sitten, tämä ei olekaan niin ehdotonta aina, että itse kanssa koen sen näin, että pääsääntöisesti menee hyvin ja sitten välillä syön jotain niin kuin poikkeavaa, niin se ei silloin välttämättä sitä kehoa sairastuta millään tavalla, mutta tietenkin tämä on ennaltaehkäisevää hoitoa aina, että joskus sä voisit tulla taas katsomaan, että mikä sun tila ja jos ajatellaan silloin saunapalon aikaa, niin kun sieltä palo, oliko keuhkoa ja mitä siellä on munuaisten, kaikkea tämmöistä, niin siinä mielessä jo ennaltaehkäisevästi, ettei mitään tulisi, niin voisi vähän tykittää taas neulaa sinne. Lyvä pysty. Joo. No, mutta mulle ei nyt tällä hetkellä tule mieleen muuta. Haluaisitko sä mainita jotain siitä, niin kuin, tai teetkö sä siellä, vielä kun palataan tähän sun nykyisen työhön, niin siinä ravintolajutussa, niin teetkö sä itse niitä ravintolassa hommia tällä hetkellä? En oikeastaan, että mä jeesailen niin kuin nytkin, mä olin jeesaamassa aamun tehtiin lounasta. Joo. Niin siinä sen mitä osaa, mutta kun en mä ole kokki, niin kokit määrää mitä mä nyt pystyn niitä vihanneksia. Niin auttamaan siinä mukana, joo. Just.
Mutta sä haluaisit enemmän kuitenkin tehdä tätä omaa työtä. Omaa työtä, totta kai. Joo. Että se on nyt tää alakuvaa, niin mä olen niin kauan tuossa sepän puolellakin mukana, kun ennen kuin löytää itselle tarpeeksi asiakaskuntaa. Et mieluummin mä siinä saunan nurkalla touhuun, kun niin, siellä keittiössä tiskikoneen ääressä. Joo. Vaikka vettä sitä virtaa sielläkin. Höyry nousee, niin mä mietin, että tää on kuin kivasta. Mutta tämä on ihan hyvä tietää ja mä uskon, että mitä enemmän ihmiset tulee tietoisemmaksi, että Lahdessa nyt nykyään tekee, koska moni ei tiedä sitä. Niin ja hyvä tietää, että sulle mahtuu sitä porukkaa vielä. Niin on ja se on just harmi, kun niinku kupparit on yleensä aika iäkkäitä. Ja just nyt viime aikoina ketä on käynyt, niin tullut sen takia, kun on ne omat vakkarikupparit lopettanut. Ne on ikää niin paljon ja nuoria, kun ei ole meinannut oikein saada sinne kuppauskouluun. Se meinasi niinku 90-luvulla vähän hävitä, ettei tullut uusia oppilaita ja nyt kuulemma pikkasen vilkastumassa, mutta meitä on kumminkin Suomessa vaikuttamaan 60. Ja yksi mitä niinku haluaisi, että nuoret kävisi edes kerran tyyppäämässä. Aivan. Kun siitä saa niin helposti niskahartia seudulla niinku apua. Niin, ja ne on kumminkin toimistotyötä tekee, mutta se on nuorille iso kynnys tulla kuppaukseen. Se mitä siinä on jonkun verran nuoria saanut, niin nyt on, kun sais vaan enemmän, niin ei edes kerran. Pistetään liikenteeseen tätä ajatusta, että saadaan sulle enemmän asiakkaita. Ja sit se on itsellä se, kun tulee vähän ehkä liikaa, kun omasta mielestä se on se ykkösjuttu se kuppaus. Et kun siitä saa niin hyvin avun moneen, niin siitä tulee liikaa niin toitotettu itse, että pitäisi vaan itsekin puhua enemmän niistä turvejutuista. Niin. Kyllä mä jonkun verran itsekin olen niitä lukenut jostain ja ajatellut aina, että pitäisi tulla. Ei ole vielä saanut aikaiseksi. Mutta ei mitään sitten. Lähdetään nyt markkinoimaan vähän tätä kuppaus ja näitä muitakin turvehoitoja ynnä muuta, niin että saat enemmän sitä porukkaa, että ei tarvitse sitten sen ravintolapuolella heilua. Niin. Kiitos tosi paljon.